Ja Laapotti, moro! Tänään vaihdellaan vähän Kivikylän pizzoja ja pidetään turvallisuus syystä nämä silmälasit päässä. Niin kuin ihan vaan, että teiltä ei oksennus lennä siellä. Ja edelleenkin ei ole ihan kasvanut vielä. Joo, niin Kivikylän pizzoja ja mitä meillä on tässä? Meillä on salamiaura, jota odotan ehkä näistä eniten. Sitten meillä on kana-ananas. Ehkä vähiten odotan, koska ananas ei minun mielestä kuulu pizzaan. Ja kunkkukinkku, tommonen. Ja nyt tällä ensi vilkaisulta, niin täytyy sanoa, että Kivikylän hommelit on aika hyvälaatuisia ollut, että sikäli ehkä ton aavistuksen ehkä korkean hinnan ymmärtää. Nää siis maksoi nyt kolme kappaletta tarjouksessa 10 euroa, eli 33 senttiä per kappale. Eli näitten varmaan normaali hinta heiluu siinä 4 euron paikkeilla. Kommentoikaa sinne ja kertokaa mulle, mä en ole nyt ihan varma itse. Niin siihen näiden, kun katsoo näitä, niin kyllähän nämä vähän tällaisilta roiskeläpiltä näyttää, mutta ei tuomita ennen kuin maistetaan. Ja lähdetään tosta nyt vaikka tosta ananaspizza-hässäkästä liikenteeseen. Mä en ole ihan varma, onko tätä, mä oon ihan niin kuin mä olisin nähnyt jossain tätä Kivikylän pizzaa semmosessa niin kuin, ei nyt ihan neliön muotoisena, mutta vähän semmosena, mikähän se nyt on sitten matemaattiselta kaavaltaan nimeltään, en tiedä, mutta semmoisen melkein neliön muotoinen semmonen, mä en tiedä, onko niitä olemassa, en ole ainakaan itse törmännyt, näihin nyt satuin törmäämään. Okei, kyllä tässä niinku täytettä on. Ai saatana, kun on kuumi. Kyllä tässä ihan kivasti täytettä on. Aika paksu tuo pohja. Joo. Koostumus on aika mukava. Pakko sanoa. Joo, tää oli kinkku-ananas. Oliko tää kinkku-ananas vai mikä helvetti? Ei kun kana-ananas. Ehkä vähän on lätkyn makunen. Ei oikein tuu ananas, ei kun toi kana tuolta. Tää näyttää enemmänkin jotain kinkulta. On kyllä erikoisen näköistä kanaa, täytyy sanoa. Näyttää ihan kinkkusuikaleilta. Kyllä tosiaan selkeästi lukee Chipotle-kanavia. Joo. No ei kyllä, täytyy sanoa, että en olisi ikinä arvannut, että Chipotle. Tässä ei ole niinku pätkääkään kyllä tulisuutta eikä savusuutta. Ihan hyvä koostumus. Maku on pettymys. Et ole maistu millekään oikein. Ja tuo kana on kyllä... Tämä on kyllä erikoista. Tämä on kuin jotain semmoista tosi niin kuin puristettua, semmoista ihmeellistä. No, joo, okei. Katsotaan. Otetaan tästä vaikka seuraavaksi tämä meidän kinkku, mikä tämä oli, kunkkukinkku. Ja mitähän tässä nyt sitten on? No tämähän on vaan, tässä on kinkku. Joo, kinkkua ja vähän mausteita.
Tämäkin niinku vaikuttaa hyvältä tälleen. Tässä on, tykkään tästä, tämä koostumus on aika kiva näissä. Ja nämäkin oli uunissa. Ja näistä ei tullut sellaisia koppuroita kuitenkaan. Ei tääkään saatana oikein maistu millekään. Onpa mauttomia. Ikävää. Nää on vähän semmosia lapsille tehtyjä pizzoja. Tää maistuttaa tomaattikastikokeen miltää täs. Joo. No, ei se mitään, mulla on tuo pullo siratsaa. Siratsaa tota jääkaapissa, niin voi olla, että joutuu vähän sitä holvaa tohon päälle, että saa vähän makuun. Tää on aika kivan näköinen täytteeltään tää salamiaura. Tää ainakin näyttää siltä, että tässä voisi olla makuun. No, on tässä nyt vähän enemmän makua sentään. Tässä on kuitenkin salamis ja aurajuusto, se on suolaa. En tiedä, keliuttaa nyt taas sanoa, mutta odotin kyllä enemmän näiltä. Odotin todella paljon enemmän näiltä, että kännytön, tää on ihan ok. Tää on ihan ok tää salamihässäkkä. Ei tääkään mikään mindblowing juttu on. Kyllä tästä aurajuustoa on aika vaikea löytää, mutta kyllä kai se siellä on. Joo. Ei nää nyt aivan täysin floppeja ollu. En mä sitä sano. Ja on näissä itse asiassa syömistä ehkä enemmän kuin mä oletin. 280 grammaa näyttää olevan. En tiedä paljonko roiskeläpäs on, mutta kyllä nyt pikkusen syömistä sentään on, että että jos sitä hintaa miettii, että 4 euroa pizza. Mun mielestä ehkä ihan pikkuriikkisen on korkea hinta. Ite olisin, huomatkaa sitten, tää on taas minun mielipiteitä, niin ite olisin valmis maksaa tämmöisestä pizzasta ehkä semmoisen 3 euroa. Aika niinku korkeintaa. En kyllä oikeastaan enempää. Ja sitten täytyy sanoa, mitä nyt tulee tähän sitten, ehkä tähän arviointiin muuten, niin tuo maku on kyllä, varsinkin toi kinkku ja toi ananaskana, niin todella lätkyi. Ei siinä mitään, voihan niitä aina pimppailla itse sitten, mutta onko se tommosen valmis pizzan tarkoitus, että niitä sitten pimppaillaan itse? Minun mielestä ei välttämättä oo. Pahan makuisia ei oo. Mä antaisin näille arvosanaksi semmosen, mä rupeen käyttää tästä eteenpäin taulukkoa 0-100, se on mun mielestä parempi. Parempi taulukko, eli 50 on niinku se semmoinen raja, missä mennään niinku hyvän ja huonon mailla, niin mun on pakko olla nyt rehellinen, mitä mä oon ite mieltä, niin mä sanon, että toi kana ananas, ja ei oikeastaan edes sen takia, että siinä on ananasta, vaan ton kana on jotenkin mun mielestä ihmeellistä, tuommoista puristettua paskaa, niin eikä maistu, tää ei maistu niinku yhtään millekään. Niin ei me jatkoa tol hinnalla 4 euroa, mitä liekää. Ja maut ja muut, niin toi on semmonen 25/100. Nälkäänsä just syö. Tää kinkkuversio,
ehkä piirun verran parempi, ei paljoakaan, ei maistunut juuri millekään, ei voi antaa paljon enempää, niin sanotaan, että semmoinen 30/100. Ja nyt täytyy ottaa, mä otan huomioon tässä myöskin sen hinnan. Ja tämä Salami Aura, niin tämä menee nippendel nappendel jatkoon, niin jopa tuohon hintaan, niin sanotaan tälle semmoinen 55/100. Mut joo, ei mitään, Kivikylän pizzamaistelut oli nyt siinä. Jos näitä löytyy jossain muussa muodossa vielä, jos niitä on semmosia neliömuotoisia tai jotain, niin voidaan jossain kohtaa kokeilla. Itse tykkään hirveästi Kivikylän tuotteista, mutta nyt oli vähän missiä, pakko sanoa. Ei mitään, Laapotti kiittää ja kuittaa ja seuraavaa hässäkkää, mutta muistakaahan sitten tilailla ja painella kaikki. Niin tuolette olette hienosti tehnytkin, ei siinä mitään, mutta jatkakaa samaa mallia. Hei hei!